Rakas löytäjä, jos tämä kirje on päätynyt käsiisi, olet ilmeisesti avannut matkalaukun, joka on kulkenut kanssani ympäri maailman 1920-luvun tutkimusmatkoillani. Nimeni on Agnes E. Anderson ja olen hyönteistutkija, joka on omistanut elämänsä luonnon pienimmille ja ihmeellisimmille olennoille. Tämä matkalaukku on ollut seuralaisenani monilla seikkailuilla. Se kantaa mukanaan muistoja ja kokemuksia, joiden toivon olevan sinulle kiinnostavia ja kenties jopa hyödyllisiä. Passini leimoista voit seurata matkojani maailman halki. Olen matkustanut New Yorkiin, jossa tutkin kaupungin puistojen piilevää hyönteiselämää. Sydneyin, jossa vietin tunteja tarkkailen eukalyptusmetsien värikkäitä perhosia. Kairoon, missä Niilinvarren yöperhoset lumosivat minut ainutlaatuisella käyttäytymisellään. Ja Japaniin, jonka samurai-puutarhojen sirkat ja kuoriaiset tarjosivat loputtomasti kiehtovia havaintoja. Toivon, että tämä laukku ei ole sinulle vain kokoelma vanhoja esineitä. Säilytä laukkua hellästi, sillä se kantaa mukanaan enemmän kuin muistoja. Se kantaa toivoa, että myös tulevat tutkijat ja uneksijat katsovat maailmaa ihmetyksellä. Jokainen laukusta löytyvä lippu, esine, kirje, postikortti, valokuva sekä tutkimusväline on pala tarinaani ja muistutus niistä ihmisistä, paikoista ja hetkistä, jotka rikastuttivat tutkimustyötäni. Ehkä laukku antaa sinulle inspiraatiota tutkia maailmaa tai auttaa jotakuta, joka jatkaa tutkimusta näiden asiakirjojen parissa. Toivon, että laukkusisältöinen puhuu, kenties kuiskaten, kenties huutaen, siitä, mitä voimme löytää, kun katsomme tarpeeksi tarkasti. Ehkä se innoittaa sinut lähtemään omalle matkallesi, tai ehkä vain pysähtymään hetkeksi katsomaan, miten kovakuoriainen kulkee pöydän yli ja se saa sinut kysymään itseltäsi, mitä sellaista se näkee, mitä minä en. Hyönteiset, nuo hiljaiset todistajat luonnon monimuotoisuudesta, kertovat tarinoita, jotka ansaitsevat tulla kuuluiksi vielä kauan minun jälkeeni. Uteliain ja toiveikkain terveisin Agnes E. Anderson, hyönteistutkija, maailman matkaaja ja luonnon ihailija. 1927 jossain Tyynenmeren aalloilla. New York, 3. tammikuuta 1920. Tänään ostin kartan. Tai ehkä minun tulisi sanoa, että tänään ostin unelman, jolle ei liene sijaa todellisuuden maailmassa. Kulkiessani Broadwayn vilinässä pysähdyin hetkeksi katukauppiaan kojulle, jonka ääressä roikkui sekalaista tavaraa. Vanhoja kirjoja, taskukelloja, merimiesten kompassi ilman neulaa ja korttipakka, josta puuttui hertta S. Myyjän, huonohampaisen ja vilkaspuheisen herran sijaan huomioni kiinnitti kuitenkin rullalle kääritty pergamentti, jonka kulmat olivat kellastuneet. Harvinainen maailmankartta, suoraan vanhan laivan kannelta pelastettu, hän julisti. Minä, joka en voi vastustaa hyvää tarinaa, en liioin voinut vastustaa karttaa. Se maksoi vain 1 pennin, eikä sellaisesta hinnasta voi odottaa vilpitöntä aitoutta. Silti, kun avasin kartan ensimmäistä kertaa hotellihuoneessani, hämmentynyt hymy nousi huulilleni. Maailmankartta esitti tuttuja mantereita, mutta Atlantin valtameressä kellui saaria, joita en ollut koskaan ennen nähnyt. Jokin epäilyttävä aavistus heräsi ja tarkastelin tarkemmin vanhoja painettuja kirjasimia. Oliko tämä kenties joku käsityöläisen pilailu? Olen nähnyt monia karttoja ja tiedän, ettei tässä olisi pitänyt olla mitään. Mutta mitä jos? Mitä jos juuri tämä oli se kadonnut Atlantis, josta niin monet ovat haaveilleet? Mitä jos jokin kartantekijän sukulainen tai ystävä tunsi vanhan merimiehen, joka vannoi nähneensä maata, josta ei saanut puhua? Tai ehkä sittenkin vain maksoin pennin väärännetystä kartasta. Pidän sen silti, sillä se on yksi muisto matkoiltani. Sydney, 3. huhtikuuta 1920. Australian helle on kuin elävä olento. Aurinko ei vain paista, se imeytyy ihoon, viipyilee hengityksessä ja maalaa kaiken kultaiseksi. Kaupunki sykkii elämää,
mutta jo muutaman tunnin junamatkan päässä odottaa toinen maailma. Villi ja koskematon, täynnä tuntemattomia ääniä ja varjoissa piileskeleviä olentoja. Olin saanut vihjeä harvinaisesta hyönteisestä, josta paikalliset puhuivat vain kuiskaten. Kutsuin sitä mielessäni varjokovakuoriaiseksi. Sitä kuvailtiin näin. Se näkyy vain hetkittäin, katoaa yhtä nopeasti kuin ilmestyykin, ja sen kerrotaan hohtavan pimeässä kuin henkäyssyyksistä. Vanhat tarinat yhdistävät sen muinaisiin uskomuksiin. Jotkut väittävät, että se on ennusmerkki, toiset taas sanovat sen olevan jonkin kadonneen lajin viimeinen jäänne. Halusin nähdä sen itse, joten matkustin sisämaahan alueelle, jota harvat tuntevat. Oppaakseni lupautui vanha mies nimeltään Walter. Hiljainen ja mietteliäs, sellainen, joka tuntui kuulevan metsän puheen. Hän ei kysellyt paljon, mutta vilkaisi minua pitkään, kun mainitsin etsiväni tuntevatonta kovakuoriaista. Jos se haluaa tulla nähdyksi, se tulee, hän sanoi lopulta, mutta se ei pidä siitä, että sitä etsitään. Yö laskeutui leiripaikkamme yllä. Nuotio rätisi hiljaa ja jossain etäällä kuului yöeläinten liikettä. Olin jo vaipumassa uneen, kun tunsin sen. Omituisen värähdyksen ilmassa, kuin näkymättömän siiven lepatuksen. Avasin silmäni ja näin sen. Leirinuotion liekit heijastuivat pienestä, kiiltävästä olennosta, joka oli laskeutunut aivan makuupussini viereen. Se oli kovakuoriainen, mutta ei sellainen, jonka olin koskaan ennen nähnyt. Sen kuori välkehti oudosti, kuin se olisi heijastanut valoa, jota ei oikeastaan ollut. Se liikkui hitaasti, lähes tutkiskellen, ja kohotti hetkeksi siipiään, mutta ei lentänyt pois. Juuri kun kurottauduin lähemmäs, kuului matala humahdus, ja tuulen puuska pyyhkäisi sen mennessään. Se katosi, jättämättä jälkeensä jälkeäkään. Aamulla kerroin Walterille tapahtuneesta. Hän kuunteli hiljaa, eikä sanonut mitään pitkään aikaan. Sitten hän vain hymähti ja kohautti olkapäitään. Jotkut sanovat, että se on viesti, hän sanoi. Mutta ehkä se vain halusi katsoa sinua yhtä lailla kuin sinä halusit nähdä sen. En ole varma, mitä näin, mutta vielä tänäkin päivänä voin melkein tuntea tuon hetken, tuulen puuskan, joka vei mennessään jotain selittämätöntä. Kioto, 7. kesäkuuta 1922. Ilta Kiotossa on kuin unen ja todellisuuden rajapinta. Kapeat kujat kylpevät paperilyhtyjen pehmeässä valossa ja kirsikkapuiden lehdet värähtelevät lempeässä kesätuulessa. Temppeleistä kantautuu hiljainen kellojen kumaus, kuin muistutus ajasta, joka täällä virtaa eri tavalla kuin muualla maailmassa. Tänään vietin päivän erään paikallisen tutkijan, professori Tanakan seurassa. Hän kertoi minulle harvinaisesta kovakuoriaislajista, jonka väitetään olevan sidoksissa vanhoihin kansantarinoihin. Paikallisten mukaan nämä pienet hyönteiset ilmestyvät vain öisin, ja niiden hohtava kuori on kuin taottu kuun valosta. Tarinan mukaan ne eivät ole pelkkiä hyönteisiä, vaan viestejä esi-isiltä, jotka kulkevat metsissä varoittamassa tai johdattamassa eksyneitä. Kuulosti tietenkin pelkältä legendalta, mutta kun Tanaka johdatti minut syrjäiselle metsäpolulle, aloin epäröidä. Ilma tuntui raskaammalta, ikään kuin metsä hengittäisi kanssamme. Kaukana kaikui öinen siritys, mutta jossain sen alla, juuri ja juuri kuuluvana, värähteli jokin muu ääni, kuin hento kuiskaus, jota ei täysin tavoittanut. Kun pysähdyimme pienelle aukiolle, Tanaka osoitti vanhaa puuta. Sen juurella, kosteassa sammaleessa liikkui jokin. Kumarruin ja näin pienen, metallinhohtoisen kovakuoriaisen, jonka kuori sädehti himmeästi, aivan kuin se olisi heijastanut kuun valoa silloinkin, kun valo ei osunut siihen. Ne näyttävät sinulle tien, jos osaat katsoa, Tanaka sanoi hiljaa.
Hänen äänensävyssä ei ollut pelkästään tieteellinen. Siinä oli jotakin syvempää, jotain kunnioittavaa. Kurotin varovasti käteni, mutta juuri ennen kuin kosketin hyönteistä, se levitti siipensä ja kohosi ilmaan. Yksi toisensa jälkeen niitä nousi sammaleen suojista, pieniä hohtavia pisteitä pimeydessä, kuin tähtiä, jotka olivat eksyneet taivaalta maan päälle. Ne liikkuivat oudon järjestelmällisesti, muodostaen hetkeksi kaaren yläpuolellemme, ja sitten ne katosivat, sulaituen yön hämärään. Tanaka ei sanonut mitään. Hän vain nyökkäsi, kuin vahvistaakseen, että olin juuri nähnyt jotain, mitä ei voinut selittää pelkällä järjellä. Paluumatkalla temppeleiden ohi kuulin jälleen sen kuiskauksen, mutta kun käännyin katsomaan taakseni, metsä oli vain metsä, eikä missään näkynyt enää ainuttakaan kovakuoriaista.